No joo. Eilen tein tämmöisen kokeilun kuhaperhosta kautta ahvenperhosta ja sanotaan näin, että toki proto tämä tekeminen kesti tunnin ja mä sitä tietysti en keksi mitään polkupyörää uudestaan enkä perhosidontaakaan, vaan niin hyödynnän muiden oppeja kautta kokemuksia, niin lähestytään tätä aihetta uudella tavalla. Mä teen nyt tässä muutamia valmiiksi, mutta mä näytän sitten, miten tämä homma etenee. Mutta eli sitten kun jää tämmöisiä putkiperhon sisäosia tai tätä sisäputkea, tämä nyt on S. Sitten kun niitä jää semmoisia paloja, niistä ei oikein itse putkiperhoi saa ja niin poispäin, niin mä ajattelin, että hyödynnetään nyt niin kuin tavallaan jämiä ja tehdään tämmöinen marabubössäys. Ja siinä marabubössäyksessä sitten tehdään videolla tehdyllä tavalla tuollainen perho. Eli sisäputkee molempiin päihin. Poltettu tommoset nököt. Tää on noin 12 milliä pitkä. Ja uniin 6-0 langa lähetään kietoon. Ja tietysti me tarvitaan kukohäkilää siinä ja jonkunnäköistä marabuuta. Mä toin vielä tohon, niin sitten näkee. Jos ei ymmärrä kieltä. Lanka tietysti kiinni. Jonkun näköinen pohjustus siihen. Sitten tämä kukohäkilä. Ja tässä on tarkoitus tietysti tuplata tämä homma. Pikkuinen kastaminen tuohon, että saa sen pysymään aloillaan tuolla tavalla. Tuosta on hyvä lähteä liikkeelle, sen saa tuohon noin. Tässä nyt ei ole. Tässä käytetään noin mitä mä sanoisin, noin 4 milliä. Käytetään tähän häkilän kiertämiseen. Ja sitten se 8 milliä sitten menee tuohon, kun laitetaan tuo marabu. Mutta tämä tarkoitus on täällä tietysti, kun marabu on semmoista hyvinkin liiskautuvaista sitten, kun se kastuu, niin tämän tarkoitus on sitten pitää se niin, ettei se marabu liiskannu ihan lytty. Ja tietysti väri valittiin silleen, niin kuin, jos me nyt tehdään niin sanotusti ahven jäljitelmä, niin meillä on tietysti pörstö on tuolla. Laittaako yhden vai eikö? No, laitetaan yksi. Eli pyrstöhän meillä oli sitten oranssia tätä kukohäkilä ihan samalla tavalla, siinä käy vähän lyhkäisempi pätkä. Eli siinä riittää sana 5 millin pätkä, niin sitten saa sen pyrstön tehtyä. Noin. Minä laitan hiukan lakkaa siihen. Sitten mä pohjustan tämän kanssa jollain konstiin. Ja sitten me tehdään siihen duppinglenkki. Näytetään sekin niinku sille. Miten se näkyisi tuolla? Tuonne sormen taakse vaan lanka noin 15 sentin päähän ja sitten pidetään täällä vasemmalla kädellä tuota lenkkiä. Niin, että se jää tuonne alle. No, siinä oli duppinglenkki tuli tehty. Tai yksi häkilän siikainen kääntö, niin laitetaan se pois. Sitten me laitetaan duppinglenkki tähän. Nyt mä oppisin tässä eilen tekemään, kun tää aina pyörii tää
ja duppinghyrrä, kun se ei yllä mihinkään, niin laitan tämän tänne lenkkiin ja pudotan sen tuohon pöydälle, niin silloin se duppinghyrrä ei pyöri millään tavalla mihinkään. Eli tavallaan se vaan roikkuu tuossa samassa lenkissä tuon duppinghyrrän kanssa, niin estää sitä pyörimästä. Ja edellisellä videolla nähtiin tämä, miten tähän tyroksiin laitetaan tämä marabu. Ja niin sitten me tarvitaan tämmönen jonkunnäköinen klipsu. Yritetään ottaa mahdollisimman paljon tietysti tästä marabusta siihen. Eli tässä on yksi marabu tuplattuna. Sitten mä leikkaan sen tosta tyroksin kohdalta poikki. Zoomaus on sellainen, että sitä ei näy tätä mun leikkaamista, mutta se näkyy siinä eilisellä videolla. Ja nyt tää ruoti on täällä näkyvissä, niin sit saa sen ruodin pois sieltä tyroksin sisältä. Siitä nyt irtoaa tuota ylimääräistä, mutta ja miten me sitten jatketaan tätä hommaa, niin sitten me otetaan tämä solmutyökalu sieltä pois. Avataan sormilla tätä lenkkiä. Tässä kohtaa yleensä tuo duppinghyrä tippuu. No, nyt mulla on ote tässä peukalan ja etusormen välissä. Vaikka duppinghyrä sitten olisi pudonnut, no näin siinä sitten kävi. Laitetaan se uudestaan tuonne ja otetaan tuo sormi pois tuolta välistä. Ja sitten mähän pidän tässä materiaalin ihan vieressä tätä vasemman käden peukalaa ja etusormea. Hyrrä pyörimään hyrrästä kiinni ja vetoo hyrrästä ja samalla päästään löysemmälle tätä otetta tästä. Noin. Sitten me vähän avutaan sitä marapuuta. Noin. Tuosta käännetään noin ylimääräiset kierrokset tuonne. Samalla tavalla kuin tuo kukko tuonne käännettiin. Tuplaamalla. Ja vieri vieressä mennään tuonne eteen. Kuten huomaatte, olin harjoitellut tätä kokonaispituus noin 12 mm, niin siihen menee tulleen mukavasti tuo kukohäkilä. Sitten näitä pyöritään duppinglenkki ja tuota lankaa pyöritetään ristiin, niin silloin se menee lukittuu tuonne alle. Sitten me laitetaan pikaliimaa siihen. Ja taas tietysti kun marabuu tuosta, jos pyörittäisiin, niin että noin sulat, niin se imee sen. Koitetaan pyörittää se pikaliimaosuus tuonne oikeasti pelkästään putkelle. Puoli polvi ja sitten kun pitää tuosta, niin molemmin puolin sitten se menee sinne oikeaan kohteeseen. No. Ja tällä kun pyörittää tätä, niin se lähtee mukavammin irti. Mennään vielä tuohon takaisin. Unohdin tämän asian. Se kuitenkin jää jotain lenkkejä tonne. Marapuu menee päällekkäin tai allekkäin tai sisäkkäin tai silleen, niin se jää. Ihan sama tekeekö sen tällä. Mä tykkään molempia käyttää. Joko tätä tai sitten sidontaneulaa.
Mut kun mä oon ite tehnyt tämän kärjä sille, että se on lyhkänä ja terävä. Niin kun niissä kaupaustetuissa on pitempi ja sitä ei ole millään tavalla kavennettu tätä kärkeä, niin itelle tästä on tullut vaan niinku sellainen kiva työkalu. Mut noin, vaikka mä nyt kastelisin tämän niinku oikeesti näin, niin kuin huomaan tuolta nyt se häkilä nostaa sitä pystyyn, niin se ei oikeesti mene ihan suppuun toi, vaikka kun yrittäisi toi marabu. Niin mä kuvittelen, että se eläisi aika kivasti. Okei. Mites me sit jatketaan? No, mulla on tätä eilistä lankaa, eli tää oli 0,35 millistä monikuitusiimaa. Työnsin lenkin tuolta silmukasta ja koukun ympäri ja kiristys. Eli tää olisi niinku trailerikoukku. Ja mä oon puristanut väkäisen veke. No niin, sit me otetaan se pyrstö. Niinku ahvenen yleisesti, että tää on siellä perässä. Vatsa, eviä tai jotain muuta vastaavaa vähän. Eli sitten on taas tää langan pujotustyökalu. Mennään just ja just tuosta S:stä läpit. Ja muutama siikana meni tuonne reikään tuonne ruokassa. Tehdään sittenkin tähän solmu. Mä tein nyt 8-solmun tuohon. Yritän tehdä sen tuohon hyvin lähelle tuota. Eli nyt se ei mene tuo 8-solmun läpi tuo. No, sitten me tehdään tähän. Sovitellaan tätä näin. Ja mietitään, että latvat tulee tuohon. Ne sais mennä niinku, ei kauheasti pyrstöön. Eli tästä tulee nyt vähän pitempi, mutta tästä tulee sitten taas harvempi, elävämpi. Eli solmu tarvitsisi olla tuossa jossain tuossa kohtaa. Eli 30 milliä tosta kärjestä. Eli 8-solmu. Mahtaako se näkyä sinne? Sitten työnnetään noin tuolta. Eli tommonen. Mä vähän nypin näistä molemmista narusta ja silleen. Ennen kuin mä kiristän sen, niin sit mä katon, että jep, noin 34 tuli tuohon matka. No, laitetaan vaikka tää märkäläntti tuohon noin. Tässä taas sama langan pujotustyökalu tuonne putkeen ja niin sanotusti narut tai sitten runkolanka vai miksi sitä voisi sanoa. Ja nyt katsotaankin sitten tehdäänkin näin, että noit siikasia menis kauheasti tuonne tämän narun kanssa tuonne reikään.
No vähän kauas jäi kyllä. Tehdään seuraava sitten vähän lähemmäs. Eli noin 20 milliä sitten olisi varmaan se hyvä väli. Tää on aina tämmöstä tää meikäläisen protoilu. Aina me ihan ykkösellä maaliin. Se karkasi tuonne jonnekin hornan tuuttiin tuossa olla. No, seuraava vaihto tuli jo liki. Noin. Seuraava. Langanpujotustyökalu. Vaan nyt oikeasti, että molemmat on siellä. Sinne se sujahtaa. Noin. Ja sitten me otettiin tää keulakoukku. Niin nythän mä en esitellyt näitä koukkuja. Tää oli Cobran karppikoukku ja tää keulimainen nyt sitten on niinkun tässä läpi tommonen Chinu 2 kakkoskokoinen siis. Sitten me jatketaan tän sitomista. Lanka kiinni. Ja tämä viritys täältä sitten katsotaan, että se tulee. Täällä ei niin kuin tavallaan haittaa, jos täällä on vähän niin kuin täällä pääpuolella on tiuhemmin, eli lyhyemmät välimatkat tähän. Koska niin se on ahvenellakin. Se ahvenen muoto on sellainen, että se on niin kuin tuota keskiruumilta on paksumpi kuin pyrstöstä ja niin poispäin. Eli tää tietysti hyvin kiinni tähän koukulle, jos se kuha ottaa tuon pyrstökoukun suuhunsa ja silleen, niin tää on niinku se, mikä sen pitää tämä kuosissa. Se sinne. Kertaalleen vielä langan oikeasti tuonne keulille. Että. Noin. Ja nyt mä katkaisen tämän sitten silleen sopivaan mittaan. Ja sidon nuo langat tuonne kanssa. Niin, mutta taisi jäädä kertomatta se, että miksi mulla on musta häkilä ja vihreä marabuuni. Mä nyt kuvittelen, että sit kun se on vähän märkä tuo perho, niin se musta sieltä loistaisi alta läpi. Vähän tekisi sitä niin kuin ahvenraitaa, mitä nyt tässä sitoissa ei näy. Noin. Sitten me tehdään taas tämä sidontalenkki, anteeksi, duppinglenkki.
tuolla sormen ylitä ja sit vaan, anteeksi, taas tulee kohellettu. Eli nythän me otetaan se musta häkilä siihen. Tämmöset käy varsin hyvin tähän, ei sillä ole mitään väliä, jos sieltä pikkupätkä puuttuu, niin et siinä mielessä tää on niinku vähän taas semmoista a wink, a wink. Eli tavallaan jätepaloista ja sama tuo tyroksin juttu oli tuon marapuun osalta. Eli jos meillä on semmoista huonoa marapuuta, mitä tuntuu, ettei niinku mitenkään muuten saa mihinkään käytettyä, tai paksu ruoti. Kun mä oon joskus käyttänyt marapuuta silleen, että kun siinä on ohkainen ruoti, niin se voi kiertää ihan samalla tavalla kuin nämä häkiläjututkin. Mut sit kun on paksu ruoti, niin sit sitä ei voikaan kiertää tälleen näin niinku ruodin kanssa mihinkään. Eli tätä kiertää sitten. Ja nyt on ihan sama kiertää, kun tän mihin kohtaan, mutta mä nyt aloitan täältä perästä, että se jää tuohon. Sitten marapu kiertää sitten sen jälkeen tuohon keulille. Jätetään siihen semmonen noin 10 milliä tilaa sille. Vähempikin riittää, mutta semmonen 8-10 milliä on ihan hyvä tilaa tuolle marapulle. Nyt mä yritän kiertää kaikki tähän niin, että tästä jäisi niin kuin oikeasti se hahmo jäisi niin kuin oikeasti niin kuin isoksi hahmoksi. No. Katsotaan, että oikeasti tuo ruoti jää tonne niin, ettei se missään tapauksessa, missään vaiheessa sitä irto katkee aukeaa. Noin. Ja nyt mä tehtiin se duppinglenkki. Sormen taakse ja tää duppinglenkin koko mulla nyt oli se noin 15 senttiä. Noin. Dupping hyrrä tuonne. Sitten laitetaan sitä vahaa. Ja niin ettei se pyörinyt, niin laitettiin tämä työkalu tuohon noin. Ja nyt me voidaan sitten vaikka käydä kahvilla tai mitä tahansa. Kauhean paksuja ruotia tuolta tyvästä. Taas kun hosutaan, niin sitten hosutaan. Eli tämä millä naru, millä mä vedin noita tonne tyroksin sisään, niin sehän nyt on tuossa. Näytetään nyt vielä sekin. Fladen Pride 035, 67 lipsiä. Eli 30 kiloa. Tämmönen on hyvä tämmönen vajaa metrin pätkä. Ja nyt mä asettelen tämän sulan tuohon. Ja painan langalla sen tosta tonne koloon. Mut näin mä otan tämmöset ihan köntsät pois. Ja sitten tietysti tää kärki tuot ulos. Eli tosta lähdetään liikkeelle. Sitten painetaan langalla se tuonne. Sinne räpsähti. Ja sitten vaan vedetään tää naru pois. Ja tässäkin voi käyttää sitten sidontaneulaa tai jotain, että osa menee vähän kaksinkerroin, mutta saa sen nätisti tuolle pystyy tämä homma. Niin silloin sitä ei tarvitse tehdä siinä duppinglenkin sisällä, että tasoitella tätä. Noin.
pieni kostutus siihen, niin se... Tää tommosen sentin tuohon väliin, niin sit se on vähän helpompi leikata. Sitten vaan tämä marabu tuonne. Täältä sitten vasemman käden peukalon etusormiotteella pitää noita lankoja yhdessä. Ja taas se putosi tämä. Noin me saatiin se takaisin ja taas vasemman käden etusormi ja peukalon ote ja hyrrä pyörii. Sitten vedetään täältä kireemmälle. Pikkasen vielä. Ja ihan vaan sitten niin kuin mä käytän aika usein tätä tosiaan unin tätä paksumpaa eli 6-0 silloin kun mä teen dumping-lenkkejä. Mulla on vähän voimankäyttöön jo niin kuin silleen hanskassa, niin mulla toi Veevoksen 10-0 on katkeillut sekä sitten toi Unin 8-0. Katkeillut tässä kohtaa, kun mä pidän tuota dumping-hyrrästä sen vedon päällä, niin tästä kun kiertää monta kierrosta ja kaikkea, niin se katkee sitten siitä dumping-hyrrän koukkujen kohtaa. Nyt menee hiukan päällekkäin, mutta en mä valita siitä. Toittaa ne kaikki tuonne tuohon koukun taakse, kun saa loppuviimein tuo sidottua, niin kaikki on hyvin. Sitten taas kierretään näitä keskenään ristiin ja sitten saadaan lukittua se tuonne. Ja minä laitan pikaliimaa. Kaikki karvat tuonne taakse niin, että se pikaliima ei imeydy tuonne karvoihin. Sitten me vaan auvotaan noin, mitkä meni keturalleen ja tuossa tuli vähän pitkä väli tuossa kohtaa, mutta tää nyt on sit. Tää nyt saa tulla tässä kädessä, niin tää niinku koukun kärjestä koukun peppu, niin tää on noin 14 senttiä. Ja tossakin toi solmu voi olla poijas tai sitten ihan sama. Ja tän oranssin voi sitoa vaikka tuohon koukulle, jos haluaa. Mut mä nyt halusin tämmöisen näin kokeeksi tehdä. Sen takia, että jos tää naru katkee vaikka tuolta kohtaa, nää olisi sitten käytettävissä vaikka seuraavan perhoon. Tai sitten vaan tekee tästä solmu, niin sit se on vaan, tai vaikka tosta kohtaa katkee, niin toi solmu jää tonne noin, niin sit siellä ei vaan trailerikoukkuu, mut se pelittää edelleen se perho.
Mutta tota, nyt on elävä. Se, että kauanko tämä kestää, niin en tiedä. Mutta kaikkea pitää kokeilla ainakin yhden kerran. No ei vaitaskaan. Mutta tämmönen idea tänään. Palataan, kun tulee taas mieleen sitoon jotain. Morjenttes!